Huomenta. Kello on vähän yli 10 illalla sunnuntaina ja se oli viime yö oli kaikista lyhin talvipäivän seisaus siis Oulussa. 3,5 tuntia suunnilleen oli päiväpalon pituus. Ja sehän talvipäivän seisaus meinaa sitä, että taas jotkut hullut ajelee polkupyörillä vuoden pisimmän yön läpi. En aikonut lähteä. Mutta niin se vaan kävi, että niin kaveri pyysi mukaan ja sillä oli niin mökki tuolla Iisalmen lähistöllä. Sinne sai kuulemma tulla saunomaan ja edellisenä iltana ja siellä olisi avaantokin ja pääsi vähän uimaan. Ja niistä sitten oltiinkin yhtäkkiä junassa ja menossa kohti Iisalmea. Ja Iisalmestahan löytyy uusia kilometrejä ja uusia ruutuja, jotka mä siellä ajanut juuri yhtään aikaisemmin. Iisalmesta tähän mutkittelin ja pääsi semmosen vajaan 60 kilsan jälkeen sinne mökille ja sitten saunottiin ja käytiin pulahtamassa jäätyneessä järvessä ja seuraavana päivänä sitten lähdettiin ajelemaan. Lauantaina lähdettiin sitten tässä noin kello 13 aikaa. Lähdettiin tuntia ennen auringonlaskua, että ehditään varmasti sitten niin taukopaikkoihin, kun tuossa Iisalmessa kun polkee vähän, riippuu reitistä mistä menee, kun polkee Ouluun, niin sinne ei ole mitenkään liikaa taukopaikkoja, jotka olisi auki. 24H huoltoasemista ensimmäinen on vasta Tupoksella. Ja sinnehän oli matkaa, mitä sinne oli? Oliko sinne luokkaa 200? 220 ehkä. Lähdettiin sitä tuntia aikaisemmin ja ehdittiin hyvin sitten sinne Pulkkilan ABCllekin ennen kuin se meni kiinni 10. Mutta siis niin, talvipäivän seisauksessa niin vuoden pisimpänä yönä ajellaan polkupyörällä. Kukakin saa lähteä ihan mistä haluaa. Ja muutamia yhteisesti sovittuja maalipaikkoja. Tallinna, Turku, Tampere ja Oulu ainakin. Ja kilometrejä aletaan laskemaan siitä hetkestä, kun aurinko laskee maalipaikassa. Eli meillä Oulun mukaan kello 14.04. Ja kilometrien laskeminen pysähtyy sitten auringon noustessa seuraavana aamuna, eli noin 10.30 Oulussa. Ja siinähän on aikaa ajella. Ja taukoja saa pitää, saa ajaa yksin tai porukassa. Taukojen välillä pitää kuitenkin ajaa vähintään 15 kilsaa ja sitten niin yksi tauko saa kestää korkeintaan 2 tuntia. Jos 2 tunnin tauon aikana ehtii nukkumaan, niin se on sallittua, mutta ei me semmoseen ruveta. Ja viimeisen 2 tunnin aikana pitää jää vähintään 15 kilsaa. Mutta joo, me lähdettiin sitten Susannan kanssa polkemaan lauantaina sinne 1 aikoihin. Katsellaan vähän, mitä sitä tuli tehtyä. Mitäs meillä on kello? 13.57, eli 7 minuutin päästä lähdetään ajamaan. Kyllä. Täällä mennään. Noin 45 kilsaa takana. Ja ajellaan sitten Kiuruveeltä kohti Pyhäntää, jossa ehkä kehtii pitää pikku tauon, mutta se on vähän kiire sille, että ehtis tonne Pulkkilan ABClle, joka on sitten vaan 10 asti auki. Ei sinänsä mitään ongelmaa, mutta ei se paljon aikaa pitää taukoja tai hiastella vaikka huonon talvikunnossapidon kanssa. Niin mä ajelen nyt tämän pyörätien tästä. Vähän huonosti audottu tosiaan. Mutta Susanna meni tuohon ajoradalla ajamaan. Siellä on vissiin aika paljon parempi ajaa siellä. Niin. Naisten rata. Jaa, ruvetaanko me sukupuolettamaan asioita täällä? Jaa.
semmonen 11-12 pakkasta oli lähtiessä ja vähän semmoista vastatuulta sivuvastasta on ollut. Ja nyt kun käännetään tänne vähän pohjoiseen, niin saattaa olla vähän parempi tuulen suunta. Siellä se Susanna painaa. Tajethan niin vanrarimetryt talteen tästä. Vataan nyt tätä matskua. Mitä meillä on joku 34 kilsaa ehkä Pyhännälle, missä ehtii pitää pikkutauon ja sitten pitää hurjastella sinne Pulkkila ABC:lle, joka on 10 asti auki. Ja kerätään pizzalle. Oi pizza! No toisaalta kyllä se eilen semmoset pizzaöverit, että siellä Iisalmessa. Mieli muuttuu tässä monta tuntia vielä. Niin on. 65 kilsaa takana nyt ja mitä sinne on sinne Pulkkilaan joku 70 suunnilleen. Ja Pyhännälle se 33. Täällä on oikeastaan aika nättiä ja nyt kun päästiin tälle suoralle, niin meillä on jopa melkein sivuun myöten. Eikä ole liian kylmäkään. Ei oo. Mitä veikkaat, että paljonko on lämpötila nyt? Sopiva. Sopiva, kuulostaa hyvältä. Saisiko semmosen niin loppumatkallakin, kiitos. Tuossa on Susanna. Susanna ajaa talvipäivän seisausajoa polkupyörällä. Hän on lähtenyt Iisalmesta ja matkaa kohti Oulua. Ja nyt saavumme Pohjois-Pohjanmaalle. Eli olemme jo pitkällä. Olemme polkeneet monta kymmentä kilometriä. Viitamäen tie. Saavutaan Pyhännälle. Kohta satanen lasissa. Ja mehän saavuttiin tänne ihan ajoissa, kello ei jää edes varti yli 6 vielä. Olemme saapuneet Pyhännälle. Mittarissa on... Paljonko meillä on 98 kilsaa. 98,5 kilsaa. Ja pidämme tässä semmosen 3,5 minuutin tauon. No niin, on se tauko. aika lailla. 98,5 on mulla. Aika hyvä. 3,5 minuutin tauko. Piippolanvaarin kirkko. 122 kilsaa. Miten se kulkee? Ihan hyvin. Vähän nyt tuli väsy, mutta... Joo, onhan se kello jo 7. Niin, se on kato mulla kohta nukkumaan mennä aika. Niin. Mä oon joskus tähän aikaan, siis ilta 7 jo hereillä. No, tästä on joku 15 kilsaa ehkä. Pulkkila. 12 lukee tuolla. Oho. Kai me mutkitellaan vähän, että saa 15. Pulkkila saavutettu. 134 kilsaa mittarissa. Nyt voit sammuttaa sen valo. Noin. Kaikki hyvin. Kyllä. Lähdettiin jatkaan Pulkkilasta ja vähän matkaa nelostietä, mikä sen mukavampaa. Ja kattokaapa, kun tossa nyt niin renkaan vasemmalla puolella on reunaviiva, Pienar, ja sitten Pientareen keskellä. Tai jossakin tässä niin on tärinärait, ei saa. Noniin. Hyvä. Hyvä, hyvä. Tää on 1800-luvulta vanha rautatiesilta, joka on siirretty kokonaisena Tupokselta tänne. Tää on ollut aikoinaan 1884, 85 tai jotain. Niin se on rakennettu Oulu-Helsinki päärautattielle tuo silta. Se on muistaakseni ostettu tuo silta Englannista. Alkaa olla 100 mailia kasassa ja ollaan siellä Ranttilan eteläpuolella ajamassa tätä nelostie niin ihanaa 11,2 kilsaa pitkää suoraan.
nyt tämä ehkä pystyy ajamaan niin kuin sivutuuli ja suhteellisen vähän liikennettä. Kohta haetaan pari ruutua. No niin, pari ruutua haettu ja Susanna lähti oikaisemaan tosta vähän sen silvellen, kun mä hain ne ruudut ja kohta saadaan Susanna kiinni. Tässä on sitten vielä yksi mahdollinen pisto. Kohta. Veikkaa, että sitä ei oo aurattu ollenkaan. Saapa nähdä, jaksaako sitä lähteä rämpimään sitten. Tämä ainakin on oikein hyvä tie. Tässä luki, että ei talvikunnossapitoa. Mutta joku täällä on silti käynyt tän talvikunnossa pitämässä. Että pitäisikö ilmoittaa poliisille. No, kyllä tätä ihan jotenkuten pystyy ajamaan. Ei tätä aurattu oo, mutta suunnilleen ajokeleponen. Haetaan siis täältä yksi ruutu. Se tuleekin jo tästä mutkasta. No niin. Olisikohan se tässä. 209 kilsaa. Tässähän ollaan jo melkein kotona. Mutta kun kello on vasta 2.30, niin pakko katsoa, että saa vähintään pitää taukoja tai käydä jossakin. Ei mennä Ketunmaalle kuitenkaan. Näyttikö tuo lämpömittari tuolla oikeesti -3? -3 vai 8, kumpi? -3. Kaikkea sitä. Onko täällä lämmin, Susanna? Tuntuu kyllä kylmemmältä nyt kun -3. Miten se kulkee? Ihan jees. Ihan jees. Toivottavasti. Hyvä. Ei oo matkaa enää joudu minkään käyttää. Ei, mutta aikaa on. Ajattelen näitä. Onko tämäkin jotakin niin kuin ensimmäisen maailman ongelmia? Kyllä. No, Nelostie on yllättävän hiljainen. Paitsi että joku saakeli neropatti tuossa niin ohittaessaan niin heitti mua tölökille. On sää taas niin kuin jollakin ihmisillä niin melkoinen elämä. Ei se osunut, mutta silti. Harmi kun ei saanut rekkaria ylös. No, jatketaan kohti taukopaikkaa. Noniin, tupouksen ABC. Aika kova. Paljonko mittarissa? 218. Aivan komeeta. Talvipäivä seisot ennätys. Kaikki on ennätystä tänään. Kyllä. Mikä fiilis? Kuuropartainen. Hyvä. Lähdetäänpä tauolle. Löydettiin tällainen jäbä. Siellä oli kylmä vaan jossain välillä. On siellä kylmä. Paljonko täällä on nyt? Mä oon nyt Onko tää 6 sen jälkeen mä tulin Lappiin, mä en käyttänyt yhtäkään niin käden lämmitintä. Joo. Niin kuin 5 vuotta sitten. Niin nyt on. Mä en oo vieläkään käyttänyt koskaan. Mulla on niinku varalla niitä toki. Varmaan niin vanhoja, että ne ei enää toimikaan. Mutta Karmini kyykkäs jossain vaiheessa. No ei täällä on oikeesti varmaan 15 pakkasta, kun Karmini... ja se mullakin tossa on niin noin 14-15 mihin toi kyykkää. Joo, Ja sitä ei oo tullut kertaakaan. joo. 12 oli lähössä ja se on varmaan kylmi edelleen. No palataanko sua vielä? Mitä? Palataanko sua nyt? Ei nyt kun... Täällä on lämmin. Täällä on lämmin. Niinpä. Mä katsoin, että kun te olitte siellä jossain 7 astetta lämmintä, mutta vittu jes Oulussa Se on oli meidän lämmin. kylmin. Pakkasta 4 astetta kuitenkin. oli. Niin siis pakkasta. Mutta lämmintähän se on. Niin. Ei meillä oli lähössä 12 vai 11. Ei kun niin olikin, mutta Niin. nyt se laski 4 astetta. Joo, ja yksi mittari näytti 3, mutta ei se kyllä tuntui siinä vaiheessa vähän kylmemmältä. Joo. Mutta joo, hei, lähdetään sinne Haapalehon-Shellille, niin Tero pääsee pitkästä aikaa sisälle. Tämän vuoden puolella ensimmäistä kertaa. Tervalassa söin pizzaa silleen kisatyyliin 3 minuutissa. Menin kauppaan ja lähdin matkaan. Noi kuulostaa niinku niitä mun tauoilta. Että jos ei niin istu jossain syömässä pizzaa, niin matka ei edisty. Ja sit kun kuitenkin mun ei ole 100 kilsaa ja 200 kilsaa jäljellä, niin Hyvä. olisi parempia jaa. Lähdetään menemään. No mut vaikka on ollut kylmää, niin on sulla ollut kivaa. On ollut kivaakin, joo. Kivaakin. On ollut.
Yes. Kyllä mä tulet mietit tota vähän. Tuolla on 50 kilometriä veska. Niin on. Katsotaan. Yes! Nyt syy jotain puhua. Mä veikkaan, että kylkissä syy sellaisia pätkiä, että ei ole hetkeä katupaloja. Ei ilman kahvia. Mitenkäs menee? Mikäs tässä voisi ajaa enemmänkin? Tästä lähtee 08 lenkki vartin päästä. No niin. Montaa yhteislenkkiä. No niin, sehän kuulostaa tosi hyvältä. 278 kilsaa mittarissa ja täällä mutkitellaan Puokkarin metissä. Käytiin tosiaan äsken hakemassa Susannan kanssa tuon Niemelän Tero jäälistä ja vietiin se tonne Haapalehon Shellille. Se ei ollut jebää käynyt Tervolan jälkeen missään sisätauolla, ehkä jonkun 180 kilsaa polkenut ulkona. Siellä oli 3 välillä ollut vähän vilipunenkin. Anyway, ne jäi sinne pitämään taukoa sinne Shellille. Mäkin söin aamupuuron siinä, mutta en sen kummempia. Lähdin tässä vähän ajelemaan, jos vaikka ehtis sitten saada vaikka 300 täyteen siihen aikarajaan mennessä. Eli 10.30 tai 10.29, vähän riippuen missä kattoo. Pitää olla maalissa. Ja siihen sitten kello ja kilometrilaskuri pysähtyy. Minä käyn nyt pikkulenkin tässä ja palaan sitä takaisin sinne Haapalehon Shellille. Ja näin sieltä sitten Teron ja Susannan kyytiin. Ajellaan sitten sinne Maikkulan nesteelle sinne maalipaikalle. Täällä ei ole enää lähellekään niin pimiä. Varmaan osittain sen takia, kun ollaan keskellä urbaania valosaastetta. Käydään nyt vaikka tuolla Linnanmaalla mutka ainakin. 9:24 ja täällä alkaa kirkastua. Muutenkin kuin valosaasteen puolesta. Ja nämähän löytyi nämä 2 sieltä Haapalehon Shelliltä. Olivat vielä siellä eikä ollut kaivautuneet johonkin igluun nukkumaan. Ajellaanpa nyt sitten viimeinen hilipasu sinne Maikkulan nesteelle. No niin, se alkas kello olla 10.29 ja täällä jotkut kiireisimmät lähtee jo. Nyt vielä kerran se mittari. Noin niin, 312 kilsaa on nyt mittarissa. Moikka! Ja sitten voi mennä sisälle. Eikö se ole aika lailla tasan nyt? Joku sitten ajaa ihan tappiin asti. Eikö se ole aika lailla tasan nyt? No kyllä ei oo vaihtunut vielä. Se on 10.29. Ilmatieteen laitoksen mukaan. Ajaa. No ehkä sä voit lopettaa jo. Mä en tiedä, miksi? Pitää tässä nyt ainakin jotakin reittiä kotiin polkee. Niin. No niin, nyt vaihtui. Ai, Se oli siinä. hyvä. Onnittelut. Väärä käsi, mutta ei se Ei haittaa. sä haittaa mitään. Yes. Tää oli kiva. Ai. On sitten vaikka ketään täällä. Oliks teillä kivaa? Oli. Meillä on aina kiva. Kärsimystä koko maan. Joo, vieläkin. Niin kun näkyy tästä hymystä ja tästä punkista. Hyvä. Nää lähden sulattamaan naamaa ja sitten vois syödä jotakin. Joko se riittäisi? Stop. Ja save. Save. Nyt syömään jätskiä. Kiitos. Hei.